Päädis! Tervepä terve taas kaikki, se on taas Päädis täällä. Ja jälleen Five Nights at Freddy's World. Tai toi on varmaan väärin. FNAF World se varmaan on. Eihän tää liity mitenkään Five Nights at Freddy's sarjaan, niin kuin me tiedämme kaikki. No niin, mä oon nyt out of the camera vähän tutkinut tätä maailmaa samalla kun mä oon koettanut saada tota 2 000 täyteen, että saadaan yksi tietty tommonen pikku, mikä se on, yksi bait saadaan meille. Nyt multa puuttuu vielä 20. Mä muuten tajusin, mikä on tän Mimic Ballin idea. Tää on maailman nerokkain keksintö, koska kun mä painan vaikka tossa noin, niin instana sen jälkeen se pistää sen saman isku uudestaan. Eli käytännössä mun pitäis, katsotaan sitä sit kun mulla on 7 enemmän. 7 mä tarvin noita Fazbear coineja. Vitsi, mä en kattonut mitä niiden nimi on. Haastetaan vaikka tää tästä näin. No niin, nyt mulla on Mimic Ball. Ja nyt jos mä painan Toxic Bite, niin sit se pistää se heti uudestaan toi hologrammi Freddy. Jos mä pistän Balloons, niin sit se pistää heti uudestaan ne Balloons. Eli toi on ihan törkeen kätevä tämä tyyppi tässä näin. Mä en saanut tosta muuten yhtään noita koineja perhana. Nyt viimeinen taisto Mimic Balli sinne niin ja sitten pistetään tosta noin Pizza Wheel. Tää on tosi hyvä yhdistelmä. Koska 2 kertaa tämmönen, joka tekee ihan törkeästi hittiä. Sit Waterhouse. Ja se kuoli siihen. Haha. No niin, nyt meillä on yli 2 000 ja nyt mä menen tänne. Ja nyt mä ostan X-Reaperin. Taram! Sinne meni. Ja todellakin otetaan X-Reaper käyttöön. Loistavaa. Tää on tosi kätevä tyyppi tää kalastajaheppu täällä näin. Koska tän kans saa lisättyä rahaa ihan simona. Esimerkiksi tossa olisi ollut tosi hyvä sauma, mut mä vähän missasin se. Ja siitä, yes, loistavaa. Mua vähän harmittaa, että mä ostin tonne silloin yhdessä vaiheessa. Tosi se ei oo kauhean kallis, mut silti. Koska muuten mulla olisi vähän enemmän raheita. Mut tää on niin hyvä, koska noi tappaa kaikki nämä surkeat olennot heti. Mun ei tarvitsisi juosta pois ja mä saan noita fast tokens. Se on muuten se rahayksikkö, fast token. Nyt tää on versio 1. Onks se sit 024? Ehkä jotain 24 loppunen kumminkin. Et tää on tota, mä oon kuvannut nää etukäteen todellakin, koska mä en spoilerit ovat erittäin alttiita tulemaan. Joten nyt mulla on eka kertaa tää versio, missä on tää kartta. Ja mun mielestä tää on kyllä maailman huonoin idea ikinä Scottilta. Tästä näkyy kaikki. Tässä on kato, tässä näkyy mihin kohtaan sä ulostaudut bittimaailmasta. Täällä näkyy kaikki nämä tunnelit ja kaikki miten sinne mennään. Tää näkyy kaikki arkut. Mun mielestä on niinku maailman huonoin idea ikinä. Niinku se olisi voinut jättää niinku sillain, että niinku tossa on vihreä ja tossa on valkoinen ja tossa on jotain tummaa ja sit siellä jossain näkyy pisteet. Vähän tietää, missä maailman kohtaa on, mut niinku tää on mun mielestä aivan liian laaja. Okei, mut sit pari juttua, mitä mä löysin. Yksi niistä on tämä. Joo, kato kuin nopeasti. Mun olisi pitänyt varmaan löytää toi jo aikoi sitten. Musta vähän tuntuu siltä noin. No niin, pistäkää sinne nyt joku isku edes, että saadaan tää ohi. No niin, ja sitten arkku. Weak. Mihin mä sitä käyttäisin? Ja tähän tuli, mun mielestä näitä ei ollut näitä tekstejä, jotka näkyy täällä alhaalla. Mun mielestä on nyt tosi hyvä. Ja aivan niinku arvaus kävi, niin nämä headstartit ovat vain alussa. Nämä on koko pelin ajan. Ja sit tää oli aika jännä. Jotain komeettoja tippuu. Ja sit toi pistää sillä lailla, ne herää uudestaan henkiin. Ja nyt tää on se uusi. Ja mitä tässä on niinku, se on Evercomet, joo. Eli tässä on niinku huonompi versio tästä. Eli käytännössä mä oon ekaksi löytänyt ne paremmat jutut ja sit vasta ne huonommat jutut. Eli aika turha. Tätä mä vieläkään ymmärrän. Your party has the element of surprise. Mutta mikä se on, en ymmärrä. Mut mä oon sitä mieltä, että tota, ensinnäkin mä en tarvii tota Ronia. Joku saattaa meinaa ajatella, että olinpas mä tyhmä, kun mä käytin 2 000 siihen yhteen baittiin, kun mä olisin yhtä hyvin voinut ostaa paremman endoskeletonin. Mutta mä oon sitä mieltä, että mä tarvin niitä pikkupaitteja, ne on hauskan näköisiä. Ja että mä ei kyllä kuolla helposti tässäkään vaiheessa. Mä tajusin, että osan puun läpi pääsee ja osan puun läpi ei. Täällä on myös paljon sellaisia puita ja blokkeja, joiden läpi pääsee. Eli tota noin, mä oon koetanut niinku luodata näitä sivuja pitkin. Ja täällä on tämmönen tällainen. Nyt kun me huijataan tässä näin, niin me nähdään heti koko tämän sisältä. Okei, tonne ei edes kannata mennä, kun ei siellä edes oo mitään. Tonne ei kannata mennä, kun siellä ei oo mitään. Tonne ei kannata mennä mitään. Ainoa, missä jotain on tuolla alhaalla. Niin tää on kyllä maailman typerin idea ikinä. Mut jos tehdään niin, että mä en kato kauheasti tuota karttaa. Mä en rupee rämpään sitä, vaan mä koitan löytää nämä jutut itse.
se voisi olla mielenkiintoista. Niin ja tossa, toi on muuten paras juttu kannassa. Niin hauska juttu, että tässä kartassa näkyy oranssina ne kohdat, mihin tulee niinku päävastus. Että tota, kui typerää. Endless speed, okei. Katsotaas mitä. Joo joo. Speed boost, eli käytännössä mä pystyn hyökkäämään nopeammin. No juman kautta. Mä en kyllä tee noilla komeatoilla yhtään mitään, niin otetaan tuo tosta noin. Vaikuttaa tosi hyvälle. Niin katsotaan tätä partia. Ensinnäkin, nyt vaihtuu, resetoi kaikki. Nyt vaihtuu ykköseksi noi Pepper Pals, koska ne tekee niinku mulle parhaimman palveluksen. Tokaks menee siis Fastberry, kumpikohan meillä oli käytössä. No, se on varmaan ihan hyvä, ja toi varmaan mun kannassa. Ja sit kuka muu teki niitä? Se oli Bonnie? Toi Bonnie, kyllä. Niin mä voin rämpätä sillä pizzaslicella. Sitten otetaan ne balloonsit, koska ne oli aika kivoi. Sitten pistetään sinne se toksik, jos me tarvitaan sitä. Ja sitten pistetään sinne parannus, jos me tarvitaan sitä. Ja sitten meillä oli varmaan vielä joku... Mikäköhän meillä oli? Meillä oli toi, sillä oli vissiin toksikki. En tiedä. Toi mua kyllä kiinnostaa, että mikä toi on toi tanssiva systeemi tuolla. Että jos mä saan joskus kyvyn tuhota kiviä, niin mä haluan kyllä mennä tapaan mikä... Tapaan tota tyyppiä. Oh no, mitenköhän selviän tästä? Vaikuttaa aika pahalta. Varsinkin kun tulee 4 kertaa toi pizza wheels. Oh. Mahdetaan kuolla. Ei se tee meihin mihin tää vahinkoa. Mä juuri tajusin, että se ei oo kyllä toi luola mihin mun tarvii mennä. Se on joku niistä muista luolista. Oh damn it. Just osu ton perään. Ei hätää, koska mä en menettänyt mitään. Okei, kattokaa. Mä en tajunnut, että tästä pystyy liikkuu samaan kuin katsoo tätä karttaa. Niinku häh. Ja sit, kattokaa. Se katkaa. Jee. Ei mitään haju, mitä tää... Ai, siellä on lukko-ovi, okei. Sen takana on jotain, mut hei, sinne pääsee. Muistakaa, tässä on joku juttu. Mikäköhän tän ideana on ollut, että miksi se on jättänyt tän varjon tälleen? Ei tässä on niinku mitään järkeä. Aha, a new challenger! Oi, ja kappas, kuka sieltä tulikään? Sieltähän tuli tämä Mangle. Nope. Mitäs tekee Mangle? Mulla on kyllä aika niinku surkea tiimi tällä hetkellä, että mä voin pistää se mihin tahansa kohtaan. Jos pistetään se ihan eturiviin, vaihdetaan se tohon typerään, tohon. Noin. Aha, se olikin väärä Mangle. Mitä ihmettä mä ajattelin? Tossa, noin. Jee. Mä käyn täällä vähän väliin, jos mä saisin niinku ton satkun aina välillä napattua tää, niin... Sit vähän nopeammin tulis tota raheita. Toi on kyllä helpoin toi pääty. Koska yleensä noi kaikki lähtee täältä päädystä pois ja sit täällä ei oo yhtään ketä. Ai perhana se ehti pois. Hoi, mut se ei lähtenyt. Loistavaa. Meillä on vielä aikaa tehdä tämä uusiksi ja tuoda kunniaa meidän kaikelle. Meneekö se nyt nopeammin kuin äsken? Musta vähän tuntuu, että se on vähän randomi. Toihan menee ihan törkeän nopeasti muuten, ihan by the way. Mä saat tota ikinä. Ai perhana. Siinä olisi kyllä ollut väli, jos mä olisin vähän odottanut. Tuolla on nyt kultalaatikko. Aika mennä ottaa rahet takaisin. Haluan rahetta takaisin heti. Korvauksia. Ei. Kiitos. Nyt en ole enää surullinen. Niin toi noin, niin täällä oli mun mielestä yksi juttu täällä jossain. Niin voitais mennä katsoa mikä se juttu oli. Oho. Mä löysin justiinsa keinon, millä pystyy vaihtamaan tota ukkoa. Perhana. En ookaan ajatellut. Siinä on Pizza Wheel 2. Toi on aivan loistava tähän. Hyvä, Mangle. Hyvä. Jos nopeasti klikkaa R, eli niinku mukamassa lähtee juokseen, mut sit ei pidä sitä tarpeeksi kauan, että se oikeesti ehtisi juosta pois. Niin sit se vaihtaa sitä tyyppiä, joka on hyökkäämässä. Okei, eli tässä on nyt tämä ihme paikka. Ei mitään hajoa, mikä tää on, ja sit tonne ei pääse. Oho. Oho. Mimic Ball. Ja Pizza Wheel. Wow. Ja sit uudestaan sama juttu, haha! Ja vielä kerran! Hehe, tää on mun lempi isku tässä lähi. Sitten tää Price Ball. Ja sieltäkin tulee Pizza Wheel. Ja lisää Pizza Wheel. Pizzalle ei ole loppua. Pizzan täytyy jatkua ikuisesti. Wow, vitsi noi on kestäviä. Vaikka se mukavas ottaa ihan törkeästi hittiä, mut silti se on vaikka kuinka kestävä. Wow. Mut siitä saikin rahaa aika hyvin. Mä tykkään tästä paikasta. Ihanaa, kun noi pallot lähtee vaan lentää jonnekin suuntaan. No niin, mitäs tällä oli tarjota? Niin, tällä oli tää X-Fo. Totta. Siihen pitää koittaa päästä. Oi, kattokaa. Aika jännää. Tässä kohtaa siinä on niinku mukamas blokki. Mutta tässä kohtaa siinä on vaan seinää.
Tuleekohan tohon joku avautuminen? Tää on helppoa rahaa. Kuin mä en tänne tullut aikaisemmin. Voi vitsi. En edes tajunnut. Tässä mulla on toi alta aika yksikön toi rahemäärä, mitä mä tarviin. Me ammutaan sitä pizzoilla. Ihan törkeästi pizzaa ja sit se koittaa lumipalloja heittää takaisin, mutta ei. Ei onnistu. Mä tykkään tästä setistä. Tää setti on nyt tosi hyvä. Nyt tarvitaan vaan lisää pizza wheel-ihmisiä, jotka osaa hoitaa pizza wheeleja. New challenger. Yes! Tää on just se, mitä mä haluan. Tää on aivan juuri se, mitä mä haluan. Meinaa, mä haluan noi pikku Fredit siltä. Kuule, maistapas pizzaa ja käänny meidän puolelle, sinä Freddy. Haluat varmasti maistaa meidän pizzaa. Olen aivan varma siitä. Pizzat on aika hyviä meinaa. Hoho, sen omalla iskulla iskettiin sitä. Ja Fredless Lodge, okei. Okay. Kokeillaan Fredless, onko se edes hyvä? No se on perus pizza wheel -luokkaa. Ainakin näyttää hauskemmalta, kun menee noitten pizzojen joukosta pari tollasta Fredle. New challenge. Siis näitähän tulee koko... Mä saan kaikki tyyliin. Perhana. Ei siinä mitään. Kyllä mä mielelläni otan näitä kyllä vastaan, näitä kaikkia hahmoja, mutta... Wow. Ja se oli ihan maailman helpoin hahmo. Mitäkö sillä oli sitten tarjota? Noniin, ja mikä on sun iskus? Mitä tarjoaa hän? Okei, bad pizza. Mikä se on? Wow. What? Se otti 500 vai näinkö me väärin? Wow. Toi on kyllä niin siisti. Ei kannata syödä tota. Niin kuin näkyy, se ei kauhean maukas oo. Kaikki kuoli. Mä tykkään tosi paljon. Toi on niinku pieni, mutta pippurinen. Todellakin. New challenger. Taas samasta. Oh, Golden Freddy. Se on Golden Freddy, hei. Tästä tulee jännittävää. Mä haluan todellakin tietää, mitkä ton taidot on. Okei, okay, hunting. Tai rainy day. Tai jumpscare. Mitä tekee haunting? Siinä on kyllä maailman pelottavia haamu ikinä. Mitä sille... Se jääty paikalleen. Toimiikohan se päävastuksiin? Hei, tää kyllä todellakin kiinnostaa mua. Oho, voi vitsi. Mun nää tyypit näin mä kuolee. Se oli kaikkein huonoin ikinä toi vaihtoehto kyllä. Niin lähellä. Mä kyllä vaihan mun chippei. Mä otan tota noin... Nää. Sitten mä otan giftboxin ihan sen varalta, että jos mä kuolen. Koska mä en ottanut nyt endoskeletoni, enkä ota muuten vieläkään endoskeletoni upgradea. Niin tota noin, niin. Oi, ja sit jos mä teen sen tuplana, niin käytännössä ne ei voi tehdä enää yhtään mitään. Ne on vaan paikallaan. Oo, toi on epäreilu taito, toi on niin epäreilu taito. No niin, ja nyt voidaan mennä tänne, Mangle. Tai mikä toi, Lolbit. Mä oon sitä X4. Ja nyt todellakin me resetoidaan näin, ja mä en halua enää tota tyyppiä, vaan mä otan... Nyt mulla on kaikista näistä paras. Sitten mä löysin myös sellaisen tyypin, joka myy tota... Tollasia baitteja, jotka antaa helttiä. Ja mä... Ne on... Se on tuolla. Toi tyyppi tossa noin. Mä luulen, että mä seuraavaksi panostan vaan siihen 9 tonnin endoskeletoniin, koska... niinku... Mulla ei oo enää tuolla baiteissa anyway-tilaa, niin en mä voi ottaa sinne tollaista parantavaa baittia. Se vaan... jarruttais mun niinku tehokkuutta. Mut toi noin, niin tosiaan täällä on tää väreilevä puska. Ja me ollaan käyty jo kaikissa näissä keltaisissa tai oransseissa pisteissä, mitä täältä löytyy. Eli nyt jos joku miettii, että mitä ihmettä sä täällä teet, sähän kävit tän jo kattoo ja täällä on kaikki otettu ja häh. Niin, täällä on jotain muutakin meinaa. Täällä on toi, mutta täällä on myös toi kuusi, joka väreilee. Mutta tosiaan, tossa nyt päästiin siltaa pitkin tänne toiselle puolelle. Ja täällä ei näy mitään glitsaavia objekteja, eli tää on ainut mihin voidaan mennä. Oh! Oh, me ollaan päästy tolle puolelle, mutta ei tälle puolelle. Hei, jännää. Mutta nyt me päästään tarinassa eteenpäin, no niin. Terve! Tää on kauhean pelottava paikka. Mä luulen, että mä pysyn juuri täällä. Hauska vitsi. Sinä kuitenkin, sun pitää jatkaa matkaa. Tämä on hautausmaa rikkinäisille ja ei-halutuille tekeleille. Se on täynnä ilkeyksiä ja ansoja. En usko, että kaikki on täällä niin kuin näyttää. Tarkista kaikki haudat ja puut. Ja tämä koko paikka on illuusio. Mut nyt mä odotan, että se tulee se särisevä. Just niin. Yksi asia on oikein. Mikään täällä ei ole miltä näyttää. Sun pitää löytää uusi kello. Mut se reitti ei ole helppo. Issa Deception. Okei, mun pitää löytää kello, mutta yhtä hyvin me voin katsoa tästä kartasta vaan missä se on.
Mitä nää on nää tyypit? Jumman kautta ne on pelottavia. Oho! Pop pop, boom ja kaboom. Ja nää pommit räjähtää kerran taistelu. Oh, joo okei, okay. Mua ei kauheasti kiinnosta kerran räjähtävä pikku pamaus. Okei, täältä pääsee ilmeisesti alaspäin, niin mennään katsomaan mitä tuolla puolella oli ennen kuin mennään tonne. Täällä on tommonen joku robotti. Robottijäbä. Jos mä jäädytän sen, niin mun ei tarvi enää tehdä yhtään mitään, koska se ei voi hyökätä muuhun. Toi on niin epäreilu taito. Ai, se pystyy kumminkin hyökkää. Aika jännää. Mitäköhän se sitten tekee? Toi ihme hauntingi. Okei, no täältä löytyy ainakin arkku. Oho, jumpscare. Mikä se on? Hetkinen, nyt tuli uusi juttu. Okei, tekee mut immuuniksi jumpscarelle. Well, mulla on ehkä kerran käynyt jumpscare mun koko pelijutun aikana, että ellei niitä täällä alat tulee, niin kyllä on aika turha taito siis. Katsokaa, siinä on läpimentävä puska. Onpas yllättävää. Okei, nyt mä päästin tänne pimeeseen synkkään luolaan. Mä heti pääsin jonnekin, minne ei varmaan kuuluisi mennä. Katsotaas. No sieltä ei pääse minnekään, niin se on ihan sama. Okei, täällä on näitä ihme tyyppejä, vaikka kuinka paljon noita, millä on toi yrmeä katse ja sitten ei tee mitään, pitelee vaan sitä soihtua siinä niin ja sinne on tielläkin. Tuleekohan mulla joku taito, että mä pystyn tuhoon ne, menee niitä läpi. Toivottavasti, sillä mä pääsin se ainakin paljon eteenpäin mun pelissä. Okei, no tonne ei pääse, koska siellä on tollaset. Tänne alle pääsee. Oi! Juu, kappas joo. En mä tajunnut, että se oli tollanen, mutta ei se mitään, ei se mitään. Tää on ihan okei. Nyt mä pitää katsoa tarkkaan, että mihin meidän kannattaa mennä. Okei, jos mä menen ensin ylös, ne meni samaan paikkaan, mutta täällä on tämmönen klitsava. Me mentiin vielä syvemmäs, kun pystyy meneen. Yksi taso alaspäin, nyt me ollaan tasolla 2. Okei, tästä pääsis takaisin. Mennään katsoa, mitä tuolla toisella puolella on, ennen kuin mennään tästä yhtään minnekään. Eiku hetkonen, mikä toi on? Toi pysyy paikallaan, mutta tää välkkyy. Hetkinen. Mä menen ekaksi tohon pienempään ihan sen takia, että mä oon varma, että toi välkkyvä ainakin tekee jotain. Mä en oo varma, että mitä tää tekee tää, joka ei välky. Siinä on muuten vielä syvemmälle pääsis tosta noin. Oh damn, mennään sinne. Okei, nyt me ollaan niin syvällä kuin ikinä pystyy olla ja tästä syvemmälle ei saa mennä, niin sanoo. Jäbät, mä en oo tallentanut, joten mä en rupea kokeilemaan sitä, mutta mä luulen, että kyllä siitä pitkin pääsis ainakin jonnekin siistiin paikkaa. Oi, tämä musiikki on kyllä niin pelottava ja niin siisti. Okei, no tästä pääsee ulos. Mä luulen, että mä menen tästä ulos. Mä tulin tänne näin. Se on ainakin varma, että mä tulin tänne. Ja täältä mä pääsen jonnekin. Nyt täytyy kyllä myöntää, että mulla ei ole harmaintakaan aavistusta, että mihin mä menin tai mihin mä tulin, mutta täältä pääsee tasan yhteen paikkaan, niin kai mä menen siihen. Okei. Tää heitti mut tän. Tää vaan varmaan ton. Joo. Okei. Nyt mä ymmärrän. Selvä. Okei, no nyt mä päästin tänne näin. Mielenkiintoista. Vaan mitä on täällä? Mitä tarkoittaa tänne näin? Hui. Hei. Ei tuollaista. Okei. Tää jatkuu. Siis mitä? Mä menin just sinne, mihin piti mennä. Aivan totta. Totta, toi oli meinaa eka kerta, kun täytyi mennä subtunneliin. Ja sieltä pääsi taas saa yhteen paikka. Voi vitsi. Tässä jatkuis tarina. Mä en halua jatkaa tarinaa vielä. Mä haluan mennä uudestaan katsoa, mihin ne muut reitit olisi vienyt mut. Oho. Okei. Eli nää toimii päävastuksiin ja nää tasaisesti ottaa niitten elämää pois. Boss Train 01, Boss Train 02. Voi vitsi, tässä niille ei ollut mitään nerokasta ideaa siihen. Mun mielestä ne olisi voinut vaan pistää toisen nimeksi Train ja toisen Boss Train ja Boss Train X. Mut en mä tarvi... Vitsi. Oh, kato! Se näin mä tallentaa ennen kuin sä meet tonne mihinkään kauppaan. Hyvä tietää tollanen asia. Meinään ei kannata välttämättä poistua pelistä yllättäen. Tää on nyt pro-tippi. Tai ei se yllättäen välttämättä ole se paha, mutta ei kannata poistua tallentamatta. Sanotaan näin. Täällä mä näin, täällä oli kultainen arkku. Yes, loistava. Vitsi, toi on siisti. Jos mä painan toimiks hauntingin tohon? Ei toimi hauntingin tohon. Okei, se oli siis ihan turhaa tommonen. Se oli helppoa. Tässä ei niinku mitään vaikeaa. Vitsi, mulla tuli XP tosta noin. Kaikki kehittyy, loistavaa. Ja sit kultainen. Mikä se oli? More luck for finding new characters. Eiks mulla mukaan oo ollut onnea tähän asti löytää noita karaktereja, hei. Niitä on tullut koko ajan. Mutta on loppuu peli kesken ennen kuin mä löydän kaikki. Että niin... Joo. Okei.
Katsotaan sitten seuraavalla kerralla kaikki nuo uloskäynnit tosta noin ja mennään sitten taas vähän eteenpäin. Ja rahakin alkaa olla sen verran, että voidaan käydä ehkä endoskelia tänäkin ensi kerralla ostaa, mutta tällä kertaa se on sitten tässä. Tykkää videosta, jos tykkäsit, peukku alas, jos et tykännyt, ja kaverille, jos koet jakamisen arvoiseksi. Ja me nähdään sitten taas satunnaisen videon parissa satunnaisen ajan kuluttua, ja nyt se on sitten moro!